Mitä tarkoittaa ykkönen? Kato, siinä ei oo mitään. Sitten mä teen taikatempu. Viimeisenä. Tässä ei lue mitään. Ota toista puolelta. Se oli... Ei oo. Se on silloin joko ykkönen tai joku muu. Se ykkönen on tuo. Kato. Vitonen. No niin, pannaan nyt siihen järjestelmään. Vitonen on... Onko se kakkonen? Näyttäis vähän siltä. Tätähän ei tarvitse tietääkään. Tässä ei ookaan mitään. Sitten mä ajattelin aloittaa. Se on kakkonen. Elikkä meillä on 2 kakkosta. Ei se toinen oo kakkonen. Tää on 4, ei 2. No niin, mähän sanoin, että se ei oo. Muistakaa käyttää koodia Motorsport tai painaa tuolla alapuolella olevaa linkkiä, jos haluat tarkastaa autoja, eli Car Verticali. Mulla olisi täällä tämmönen, taas kirjoitan aina, kato tähän semmonen hyvä esimerkki, niin te näette, että miksi teidän kannattaa niitä tarkastaa niitä autoja. Eli jos olet ostamassa autoa, tai sitten teitä kiinnostaa teidän oma auto tai naapuriauto, niin koodilla Motorsport -20% alennusta, ja jos te käytätte sitä, niin se jeesaa aina meitä. Tässä olisi tämmönen Volkswagen Passatti. Saksalainen auto. Tässä ei ole mitään muita kuin onnettomuuksia on tapahtunut, eli mittaristo pitää paikkaansa ja näin. Ja tää on itse asiassa Ukrainassa myynnissä. Tämä ei ole tällä hetkellä vielä Suomessa, mutta kun katsotaan näitä autoja, niin sitähän voi äkkiä tuolta ostaa. Eli se on kolaroitu. Keula on nätisti läjäänsä. Asiallisen näköinen peli muuten. En ole ehkä itse Passatti-ihmisiä, mutta joka tapauksessa. Ja voilà! Noin vaan, niin se on tullut kuntoon tämä auto. Ja laitettu vähän samalla GT-maskia ja tämmöstä. Ja tästä ei tosiaan tietä, että tämä on kolaroitu, niin kannattaa aina kun ottaa ostamasta, jotta kiinnostunut autosta, niin tarkastaa se, niin ei tule sitten niitä piiloyllätyksiä siinä, että jos se onkin rikki se auto tai se on huonosti korjattu tai jotain muuta. Et siellä on, aina voi olla niitä piileviä vikoja. Ikäähän sitä ei tiedä, voihan se olla todella hyvinkin korjattu, mutta kannattaa kuitenkin tarkistaa, niin se saattaa vaikuttaa ostopäätökseen. Nyt takaisin videon pariin. No niin, hyvää päivää. Katsopa mitä täällä on. Meidän hyvin, mä voin näyttää. Mä sanon siis niinkö, okei, mulla ei tuu seuraava auto, ei tuu helmat todennäköisesti, ei tuu ole muovisia. Mutta nämä helmat on ollut mulla siitä asti, kun tuo auto rakennettiin. Onhan ne siis kärsinyt, niiden yli on ajettu, ne on syttynyt palaahan, niille on tapahtunut vaikka mitä. Mutta nämä on kestänyt tosi hyvin. Ja nyt on ollut aika sitten päivittää uusi, elikkä totta kai Tunin kaupasta. Täällä on meille uudet helmet. Niin, näitä me joudutaan pikkusen muokkaahan. Etupäästä joudutaan vähän katkaiseen pois. Mutta täällä on tosiaan uudet helmat meille ja nehän jää tuonne aika paljon alle, että niitähän hirveästi ei tule näkyville, mutta nyt tuli kuitenkin uudet helmat, niin ne maalataan ja saadaan oikeasti asiallisen näköiseksi tuo. Teijo tekee etupuskurityötä tuolla. Pikkuhiljaa rupeaa istuu siihen. Ei se oikeesti siihen istu. Älä nyt vihti. Teijo on nyt tunnin värkännyt sitä. Se aina menee toiseen laitaan ja kukaan ei auta sitä. Se kävelee toiseen laitaan ja se nostaa taas sitä. Sitten se tipahtaa taas sille toiselta laitaan ja sitten se kävelee takaisin. Niin se on hänen kävellyt ees taas. Onko meillä nyt joku kierros? Eihän tämä mennä. Ei oo. Tää on nyt. Onko se? Mihin vänkää? Ei oo tuolta saa välittää, se on kohta. Mihin vänkää? Onko meidän lamput vähän jotenkin huonosti? Lamput ehkä vähän on huonosti. Nyt meni Teijo. Tämä on nyt niinkö aika. Näinkö tämäkin on? Tänään pitäis nyt jollakin saada katsomaan, ettei tarvitse tehdä niitä uusia mittaria. Joo. Aika paljon se kyllä vänkää. Meillä on itse asiassa tässä kohtaa on nyt joku. Katsotaanpa, että onko täällä... Ei. No ainakin tässä kun katsoo tätä R:ää, niin tässähän on kiinteällä R:llä tämä. Ja tämähän ei oo kiinteällä R:llä. Pitääkö meidän tuoda itse asiassa lamppuja jopa vähän eteenpäin? Varmaan, ja katsokko täällähän on ollut alun perin niin vylliä. Niin on. Täällä. Ja tuossa ei oo ollut tässä keskellä. No, se pitää nyt ehtiä sitten. Tää on törmäysrauta nimellä. Mutta katsoppa, täällä on toinen hieno juttu. Ja alutankki. Pietarsaari, Jakobstad. Eikö? Ei voi sanoa, jos se on ja alutankki, niin eihän se ole silloin Pietarsaari. Se on ja se silloin. Elikkä mä nyt kerron tästä pikkusen. Tää on alumiininen osa. Tämä on kevyt, mutta tämä on todella niinkö kestävä. Elikkä tää on piirretty ja suunniteltu, niin tää on niinkö tämmönen profiili, niin tässähän on tosi paljon niinkö voimaa. Ja tänne tulee sitten meille semmoset raudat, eli nyt justi siksi tämä on kasattu tää perä tällainen niin valmiiksi.
niin tänne tulee rauat, jotka tulee menee täältä näin ja menee tänne puskuriin näin. Ja sitten se tulee tähän. Niin ne on helppo vaihtaa ja niistä tulee oikeastaan semmoista, että se niinku kääntyy ja tästä menee semmoset tämmöset vaan niinku menee sitten basaksi. On helppo vaihtaa ja onhan tuo hieno. Ja sitten täällä on kato tämä nostopaikka. Mikä siinä nostaa? Kato, tuo hieno. Lift. Niin, semmonen on siinä. Niin tuo on nyt viimeisen päälle, tuommoisen mä oon halunnut. Ja kun sä teet putkesta tuota, niin se on tosi hankala, jos joku on tehnyt putkeen, niin sitä pitää taittaa 10 kohtaa näin, niin sitten se näyttää kohta näin. Sitten sä hypit sen päälle ja kaikkia muut. Niin tuosta nyt tulee viimeisen päälle, kun se saadaan niin oikein tehdettyä. Jarrupalat me ollaan tilattu uudet, me ollaan ehty vakiojarrupaloja tähän asti. Mä tilasin nyt EPC Yellow Stuffit sinne eteen ja taakse, ja taakse ne tuli vaan niinkö käsijarrun, eli ei perusjalkajarrun, koska ei meidän tarvi niin paljon sitä käyttää. Yleensä kun käytetään jarrua, niin silloin meillä on niinkö, ajetaan vähän niinkö jarrua vastaan. Ja käsijarru on hyvä, että se on napakka. Täällä on tämä edistynyt sen verran, eli täällä on nyt tuo tankin kotelointi on tehty tuonne hienosti. Ja tässä on sitten tämmönen kansikato, mikä saadaan aina otettua pois sitten tuosta, jos sinne pitää jotain tehdä, että polttoainetankki on tuolla alhaalla. Tästä me poistettiin X-putki, eli meillä on ollut tässä X ja se on ollut niinkö ylimääräinen tuki ja se on tullut niinkö näihin korin kiinnityspisteisiin. Se otettiin pois, koska se ei ole pakollinen siinä, niin me saatiin tuo tankki mahtuu sitten paremmin siihen. Niin semmonen tilanne siinä. Eipä siinä muuta. Nyt me ruvetaan purkaa lasikutonsa pois. Tässä kävi P-Pantti, Pasi kävi täällä pyörähtää ja kahtona suurin piirtein kohilleen, niin nyt me otetaan kaikki irti ja mä vien ne sille, niin se vetää maalit näin päälle. Niin päästään sen jälkeen sitten viemään teippaukselle tämä auto, kun saa ne joskus takaisin. Niin nyt puretaan ne pois. Unohtuiko jotain? Joo, ei me vielä otetakaan pois. Kato, me ollaan aloitettu täällä. Elikkä täällä näin, laitettu folioa. Niin me meinataan tehdä lasikujusta niin lampun pohjat. Elikkä täällä esimerkiksi näkee tää F22, mikä tulee. Niin tuohon saa kato valo hyvin kiinni tuohon. Niin me tehdään tuommoiset samanlaiset sinne. Niin, me nyt folioa laitetaan ja hartsia ja kaikkia muuta, niin joudutaan sitten tekemään tuota paskahommaa nyt ennen kuin me saadaan purkaa. Etupäähän me saadaan purkaa. Periaatteessa puskuri pitää sovittaa paikalle. Niin, se pitää se on olla. vähän velkeessä. Asetonia. Ei saa kuvata enää kittaa. Ei saa. Mitä me tehdään? No mitäpä veikkaat, mitä me tehdään? Maalataan. Mä alkaa olla hyvällä mallilla, koska tähän ei tarvi hirviästi muuta enää maalata. Tai no Pasillahan ne on hirviästi vielä tavaraa maalattava. Meitä on tässä tämmönen tilanne. Tokko lähtee hyvin tuo vanha spräymaan. Makiaa värkkiä. Niin, että semmoista. Mä en tiedä mitä mä sanoisin tähän, kun mulla on... Mulla ei nyt lähde, mulla on päätyhy. Sanoit, että ostit uuden auton. Ostin uuden auto, Pemari E46. Makia peli. Minä moottorilla. Joo, ei kysy toinen. On manuaali kyllä, on hyvä kuntoinen. Facelifti, 05. Onko kemppi? Ei oo kemppiä. Tehdäänkö kemppi? Tehdään. Katsotaan mitä me sille kehittää. Mä en oikein tiedä. Se oli kyllä niin hyvä kuntoinen, että sitähän tiedä vaikka mä teen käyttöautoa sitten. M50 sinne. Mulla olisi se yksi M50 kyllä ylimääräinen. Toinenkin. Ja nyt mä rupin maalaa. Ei enempää. Se on hyvä. Hyvä sitten. Että sä valottanut. Ei. No. Pääskö magneton voimaa? Pistää hantu. Painovoima on niin perseestä. Tässä on Matti nämä kuijunräppänät. Mitä? Tässä on nämä kuijunräppänät. Puskurille viikkeitä varmaan. Kesän alkuna kun tehtiin muotteja. Etupuskuriin. Ne viikepalat. Rocket puhun nyt. Kyllä. Ne entiset oli vähän kärsinyt. Niin. Nyt on 2 sarjaa. Kestää ajella pitkiä seiniä. Hei, sitä keulaa pitää maalata kanssa. Väkivahva M50. 2,8. 2,8. Täällä on meillä kuule... Olisiko tässä Jokke sulle hyvä homma? Sä oot tehnyt näitä kuitenkin työksi. Mä itse asiassa nää on tilattu sun entisestä työpaikasta. Kärkkääsin autovarikolta. Heitä löytyy myös tällaisia. Haluaako joku EPC Brakes ja tarroja? On se ihme, että niinkö tämmöiselläkin voi olla oikeasti tosi iso ero, kun sä laitat paikalle niinkö oikean hyvän jarrupalan. Mä en ennen tiennyt tosiaan sitä, mutta sitten mä kävin testaamaan semmoista autoa, missä oli hyvät jarrupalat ja mä en voinut uskoa sitä todeksi, kuin hyvät ne oli. Siksi mä tilasin samanlaista.
Terve. Siinä on. Onko viimeisen päälle? Oo, siinä on. Hyvä. Oho, onpa tummia. No niin, hyvä. Tummia. Näyttää, että menis putki. Kyllä se menee. Ootteko te huomioinut, että siihen pitää vielä paluukin? Juova moottori, että se vaan immei se vaan mennä. palle sinne. Sille paistuu vesi. Just. Ei, kyllä me laitetaan siihen. No, yksi putki kerrallaan, Matti. Nyt Niin on, niin on. mutta eikä aika hyvästi istu sinne. Istu. Vaikka se istu. Ei. Se on mikä ois tehty. Se on vähän niinku tehty tähän. Ai se on tehty. Se on tehty siihen. Teistä ei oo se passi. Mikä? Ai passiko? Hyvin passi. No. Onko niinkö viimeisen päällä? Toivottavasti. Tuohan menee aika makiasti niinkö iholle. Menne. Tuo sais sen toiseen samalla lailla, niin se on. Tuo oli itse asiassa tuo kiinnike, mikä sulla nyt tuolla pohjaavasti, niin sehän oli toisinpäin. Ainakin väliaikaisesti siinä. Se on kasvanut se alku. Onko näin? Siihen pitää Näillä on tapana ollut käydä näille väliaikaisesti. Eikö tämä on niin, nyt ihan sommitusvaiheessa vasta. Se on väliaikainen, mutta yllättävän pysyvä. Voi ja sen verran, että me tuon kiinnike pyöräytetään toiseen. Mitä sä jupisit? Mä kuulin. Ei siinä ollut mitään. Mitä? Sä tupisit tosta, että meillä oli kannake väärinpäin. Löysät vähän. Ei. Niin. Käänsiks? No käänsin, mutta ei se passunutkaan niin. Jaha. Se oli Mika, joka sitä jupi. Mikako? Ei sinä sitä. Eikö Mika? Mika siitä taisi kyllä käydä. Se kerkee joka asiassa. Se kerkee puuttua joka asia. Onko hyvä? Nyt tähden. Ai mekö? Niin. Ei, kai me putkia sen. Ville kahtoo jääkiekkoa täällä samalla. Maalia 21 maalin johtanutta syöttöä. Mä eteen vaan taakse nämä. Tää rasvaa tämmöstä tappia. Jaha! Hyväksi todettu tappirasva. Hälpys. Sitko, hyvä. Lämmönkesto, erinomainen. Paljon tässä on? 1600 celsiusastetta. Onko sä lupea hakkitsa kahtunut? Oon mä kahtonut paljon. Mä saan hyvää iskun kestävyys, kato. Ei lähde mihinkään. Legendaksikin muodostunut tappirasva. Olisikohan lupea hakkitsella meillä joku parempi rasva? Olisiko suositella jotakin hyvää liukutappirasvaa jarrusatuloihin? Ei saa jäädä jumiin. Ei saa kerätä sontaa. Ei saa jäädä jummiin. Pitää hylkiä vettä, ettei ruostu. Kaikkia tämmösiä Helpoja. Samaa mitä näille laivoihin. Joo, se Mitä ne voisi käyttää olla. laivoissa. Mä yhden jakson kahtoon. TikTokissa se oli, missä se suositteli jollekin laivalle. Joo. Mahtuuko se olemaan? Rupehakkit saa lähettää meille kyllä rasvoja, jos Tuleeko tämä käyttöön? Tullehan tämä. Hirviä nälkä, en oo syönyt koko päivänä nyt. Totta sä nyt koko päivänä oot siellä. Aamupuolella. No niin, Joo, tuli se oli ihan. mä kotipizzaa 12. No niin. Ja Teijon kanssa varmaan käynyt ja yritin. Ei, mä kävin lounatuulissa. Mä kävin Lokoskokossa. Siellä oli possu, pihiviä ja pikkukastikin. Ristikkotoppi. Ja syötiin pizzaa ja Se on vähän semmoista semi-roskaruokaa. se niin. Mutta täällä ei oo. Ei, nuo pitää laittaa lisää säiliöille kiinni ja puhua. Juu. Näin on. Sä tiedät miten ne menee, niin vaan. Juu, mä tiedän, mutta mä voin Muista. leikoja se. Matti voisi ottaa sitä. Mä voin ottaa koko. No niin, näihin kuviin ja tunnelmiin.